kokee Eekko. Osaa, että päästään peruskouluun. Sitten miesten jälkeen. Mutta aloitetaan. Eli ykköskolmosluokasta kolmas sijaa. Akusti! Ota jalkaa, Akusti! Respektiä. Oliko meidän skeittikisat? Oliko Akusti eka skeittikisat, missä oli? Ei tuota skeittikisat. Okei, laita yhden jäljellä. Onneksi olkoon. Kiitos Akusti. Keksit tosi hyvin. Onneksi olkoon vielä. Sitten toisena. Dennis on myös kova kauppaamaan. Taitava siinäkin lajissa on hoittanut monettina. 2 kannettua. Hei, onneksi olkoon Dennis. Hyvä, keittää täysin jatkossakin. Sitten. Joo, hei, Dennis aina liikkää avusta kanssa. Jääkää tohon, että on tossa kuvateista. Saadaan vielä kuvat toisteista tuonne internetin sisäiseen maailmaan. Mut voittaja! Arvaus voittaja johteeksi kolmelta ollut Peetu! Missä on Peetu? Hei, jes! Peetu! Onneksi olkoon! Onneksi olkoon Peetu! Heiti semmoista! Minulle lahjakortti. Sulle tulee vielä kettu tästä. Kunnon kettu. Yeah!